Mikä solomu siihen tuli, saatana? Vittu! Pele. Joo, se on pahottu kora tiellä. Kuvas sessio menossa ja... Vattu! Mikäs mies se siellä mot? Ai saatana, että mä oon hyvä koninkula. Mä näet paseiviherra. No olen kuule, morjesta suuntaan. Mä olin kattoo mitä Kuopioon kuuluu. Mä haluun viis. Vois ryypyt sinun kanssa. No mutta mä oon autolla, niin mä voin oikein ottaa. Jouko, sinä veit minulta neitsyyden persereijän kautta. No. Mitäs pottukoira? No ei mitään. Nyt minä lähden helvettiin. Älä nyt sinä. Kiihytettähän vähän, että pyssykö se kamera. Jai, kun on korkea suojattu. Ai pörkele, ja siellähän rasahti jo. Enempää liian... Liian tunteisiin menee nyt. Hyvä henki kulkee kyrpäni kautta. Haluatko sinä pelastukseen? Ota yhteyttä. Minä tulen ja siirrän pyhän hengen juuri sinun vakoon. Minä se olen iloinen aurinko. Tittiriditittittitti. Hyvä kunnossa. No, kiitos. Kiitos, että Ringmari 10 euroa seteli. Kello on nyt 12:30 yö. Purku! Tuleeko pätkimään korville, vittu? Siellä ne arjesankarit männi. Hey girl, wanna see the dick in the night? You wanna I fuck you in the pussy now? Pottu tulee nyt. Oletko sinä valmis? Pimpsa kostuu. Nännit kovenee. Hei vittu! Pottukorasta vinkki keskusrikospoliisille. On tuli saapunut jo Betlehemiin. Se on vaan, että helkeni kelö. Ai, se on 5-5. No vittu, pottuhan se täällä saatana. Ollut. Mutta kyllä tämä on peste, kun niitä hassaa vähän tuommoinen pesuaine. Ahtokkepa mikä tämä on. Preeko. Saatana. Nimittäin minun mökissä ei ole yhtä preekon vehettä. Sitten kun nostaa kään takaisin ylös näin, niin pikkurilli mennään häpyholten välissä. Siinä mun sanoista, että hey girl, do you like when I lick your pussy now?